Ekorellit ovat metsässä kävelyllä. Oi kuinka täällä on niin kaunista. Eikö olekin? Rakastan luontoa. Ekorellit on sellainen ympäristöryhmä meidän koulussamme ja tavallaan meidän tärkeä viesti kaikille oppilaille on se, että konkreettisilla ympäristöteoilla koulun arjessa on todellakin merkitystä. Ja täällä pyöri ekoiskuryhmä viikoittain ja myös meillä on luokissa laitteluohjeet ja erilaisia taidenäyttelytempauksia ja ekopäiviä sellaista. Ekoiskuryhmä on Ekorellien keksimä toiminta, että välitunnin aikana Ekorellit tarkistavat, että luokissa on laitteluohjeet paikalla ja valot on sammutettu ja on siisti luokka. Miksi tämä ryhmä päätettiin perustaa? No siksi, että niinku me oppilaat itsessään, että se ei ole vaan aikuiset, jotka kertoo ilmastosta ja siitä, niinku, että oppilaat saisi kertoa toisille oppilaille. Että niinku ilmastonmuutoksesta ja kaikista, että miten voi suojella luontoa. Miksi te päätitte sitten lähteä tähän mukaan? Että niinku linnut ja eläimet voi elää paremmin. No, mä haluan niinku vaan olla niinku ympäristölle hyväksi. Me ollaan kerätty sitten niinku joka vuosi tätä roskaa ja sit se on tulossa tänä vuonna myös. Mitä ekovinkkejä teillä olisi antaa muille kouluille? No, ne voisi kerätä koulun pihalta roskia. Sitä, että kaikki voi itse vaikuttaa niin kuin koulun toimintaan. Että ihan pienetkin teot auttaa. No, meillä on nyt just tulossa tommoinen iso ekopäivä. Ja se, että me saataisiin niin kuin lisää parannettua vielä. Ja tuliko teille jotain uusia roskiksia tänne? On meillä nyt ainakin niinku sekajäte ja biojäte ja paperi ja tolle. Ne on kanssa tukevammat, ettei ole yhtä helppo potkasta.